Oli kaunis kuutamo, kun kävelin Meksikossa erään ystäväni haciendalla. Jostakin kuulin silloin nuoren naisen haikeasti valittavan. Tulla Speedy Gonzales, on mulla hiukan asiaa, et siihen peti seuraan huonoon, enää joutuassa saa. Nyt on aika tulla kotiin, saat sengän paikata sä tuon, myös veski niipui seula vuotaa, se teki lattiasta suon. Speedy Gonzales, Speedy Gonzales, jo tulla voisit takaisin. Hei Rosita, mulla on vielä monta asiaa toimitettavana. Sitten on neuvottelu Alvarinsa ja yhtiökokousta. Mä en kyllä millään ehdi vielä kotiin, kyllä jäppi on niin. Hei hei, älä odottele, mä soitan myöhemmin. En tiedä mistä fyrkkaa saisin, ja kaikki juomat juotu on. Jääkaapin särkeän mä taisin, ja kakkut näköradion. Nään kauluksessa skuulipunan, ja tunnen vieraan parfyymin. On jo lysippa kuin Don Juan, sä et oskus kotonasikin. La, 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 la. Speedy Gonzales. Hei hei Rosita, vahinko että nuoret tulevat mukaan, nuoret saanut lapsen vastaan. Meillä on täällä niin vaan perusteellisen mukana. Nuku nyt vähän, täällä taitaa mennä aika myöhään. Onnistuu, onnistuu. Tule kotiin sitten kun ehdit. Hei hei.